niin, nyt on viety Bengalin tiikerit sinne postiin ja nyt katsotaan tästä sitten. Mennään katsoa tuossa tonne päin, miltä näyttää tänne sitten, että voiko tässä käydä katsomassa. Voiko täällä käydä jo katselemassa? Tonne on tullut tommonen iso taulu tai tommonen toi, mä käyn tässä nurkalla vaan katselemassa. Tommonen on siihen tullut, jysähtänyt siihen. Ja semmoista tämmöistä täällä näkyy. Mennään katsotaan tältä puolelta. Nyt katsotaan sen vähän tätä juna-aseman puolelta, mitä tää nyt näyttää. Tämä sitten. Tällaiselta näyttää tämä puoli nytte näin. Näin tällaiselta. Ja tässä on tää uusi silta sitten, siltasysteemi sitten, että sellaista. Pitäisikö käydä, nyt kun täällä ulkona ollaan, niin pitäisikö käydä sitten, kun portti on auki, niin pitäisikö mennä kävelemässä tuonne sillalle. Tästä vaan sitten. Nyt tähän vaan, mä tuun vaan tähän lähettyville käyttää. Mä en tästä muuten kävele, mutta ihan tästä vaan kuvaan tän nopeasti tänne. Miltä näkymät täältä näyttää sitten tästä, kun mä tästä tuun katsoa. Tämmöset näin. Joo, tällaiset näkymät täällä. Tää ei oo vielä varmaan auki vielä, mutta tän näköiset täällä näkymät on nyt. Nytten on täällä. Täällä näin ja kuvataan tää nyt sitten. Nyt mä oon täällä sitten kattelemassa ja tämmöset näkymät on täällä puolella sitten. Sitten niin kuvataan tää siltakävelykin tästä. Nyt mä oon tässä sillan kävelyssä näin ja ihan tän näkönen meistä tää on sitten. Sitten tää uusi Lempälän rakennustalo, niin kuvataan tää nyt tästä videolle sitten, kun mä tästä kuvailen tästä ja kävelen kotiin tästä kohta. Niin tämmönen paikka, tähän uusi paikka sitten on, tai on vielä avautunut. Ja siellä menee juna justiin ja tän näköistä täällä uudessa Lempäälä, mikä tää nyt on tää Lempäälän talopaikka, niin tämmönen, ja täällä on joku jänis, mutta tän näköistä täällä. Täältä pääsee sitten kirjastoon ja täältä pääsis sitten kirjastoon ja joka paikkaan sitten. Ja siihen on tullut semmonen tommonen, mikähän tääkin sitten on. Joku sienisysteemi vai mikä hitto se sitten on. Mutta kuvataan tääkin nyt sitten videolla, joku torvisoitto se on, mutta semmonen. Mut tässä sitten nyt ollaan sitten ja katsotaan maisemia. Niin joo, tämmönen näköiset maisemat täältä nyt sitten näkyy sitten. Tän näköiset maisemat on täällä näkyy sitten täältä puolelta. Ja siinä on se torni, tämä sitten. Sen näköistä siltä ja mennään katsomaan tältä puolelta muutenkin tämmönen rakennuspaikka tää on sitten. On se kyllä iso toi silta tossa. Nyt toi silta on korkattu ja kävelty ja kuvattu sitten videolle nääkin systeemit täällä. Tällä puolella sitten ja mitäs täällä muuta on? Ei täällä muuta vielä, tähän saa fillarit ja tämmöset jo. Tän näköistä täällä sitten. Tällä puolella on tän näköistä. Ikuisetaan tää nyt, kun täällä ollaan täällä ulkona sitten ollaan ja tollaista. Sitten tässä on tää joku kultainen jänis.
otetaan nyt tääkin sitten tämä kultainen jänis on tässä sitten tänne tuotu tämmönen, en tiedä mitä tää symboloi tämmönen jänis tässä, niin kuvataan sekin nyt sitten videolle sitten tässä. Siinä se sitten on. On sitten tämmönen, sitten makailee siinä ja jotain se symboloi sitten sekin sitten. Tännäköisä tällä sisäpihalla on nyt sitten, että tännäköinen tää on vielä, mutta kesken tää on vielä, niin nyt kuvattiin tämäkin sitten se jänis siitä ja tämmöstä. Joo, mä jatkan tästä nyt sitten kotiin päin, en lähde tonne shompaille tonne alas, mutta tuolla on joulukuusessa on valoja ja tommosta. Ja tossa oli toi sieni, en tiedä mitä sekin symboloi tossa ja semmoista. Niin nyt on tääkin sitten korkattu ja kuvattu tämäkin videolle, niin laittelen tän sitten tohon, tuli valot, tosta pääsee hissillä alas ja syttyy valoja ja sun muita. Ja sitten tuolla päin on jotain punttisalivehkeitä, tuo voi tää reenata ja on tää kyllä jonkunlaiset sitä on rakentunut tämä Lempäälätalo tähän sitten. Uusi mesta, mihin tulee kirjastoja ja muita, niin se on jotenkin, on se nyt jotenkin sitten uudistettu ja tehty tämäkin sitten. Nyt tämäkin on tästä päästy korkkaamaan sitten. Tämäkin korkattu on. Joo, tämmöstä niin. Mä jatkan tästä sitten kotiin päin, niin nyt tämäkin on sitten otettu, kun tänne oli portit auki, niin tullaan nyt tämäkin sitten korkkaamaan ja katselemaan tämäkin sitten tästä näin. Minkälainen tää sitten on? Ihan hyvät näkymät täältä on ulos suuntaan. 5/5 sanoisin tälle sitten, että on kyllä huipeesti. En tiedä, onko tää ihan kesken vielä, mutta on tätä puuttuu varmaan jotain näitä lamppuja ja johtoja täällä laittamatta vielä, niin varmaan puuttuu vielä jotain johtoja ja sun muita. Ei tääkään ihan vielä valmis on, mutta näin. Nyt se on kävelty ja testattu ja kun tänne pääsee sitten käveleen ja täällä on jokut kerinnyt ton ES-nappaa naamariin ja se on pitänyt heittää tonne toi ES, on pitänyt tonne heittää toi ES on pitänyt tonne sitten heittää, niin joku on kerinnyt jo, joku on jo ES on kerinnyt nappaa naamaria ja pitänyt heittää se ES tonne sitten. Mä nyt kuvaan sen sitten, mutta tästä menen tälle toiselle puolelle nyt tästä rappusia alas. Tästä pääsee kyllä vielä sitä kohta, tosta toista puolelta varmaan pääsee sitten alas, mutta se on vielä vaiheessa vielä, kun tässä on jotkut vaan telineet nyt kyhätty tähän, tämmöiset telineet, mistä voi vaan nyt kävellä, tämmöiset jotkut telineet on kyhätty tähän näin, mistä nyt pääsee, mutta kai tosta sitten pääsee käveleen tosta sitten, tuolta päästä sitten. Eli kai sitten tästä päästä kävellään sitten täältä, ihan tätä päästä täältä päästä sitten, varmaan kävellään sitten. Kävellään sitten ihan täältä tullaan sitten, kun tää on niin vaiheessa vielä, niin tosta varmaan sitten kävellään täältä sitten silta. Tästä se lähtee varmaan se kävely sitten sinne ylös tonne, eikä mennä tuota sivusta, mistä mä nyt menin sinne ylös, niin. Ja sellaista. Ja nyt mä tuun sitten tähän vanhan kirjaston kulmille ja tämmöiselle kulmille, että kirjasto siirtyy tuohon uuteen huippuun Lempäälätaloon sitten, mikä on aika mahtavan näköinen. Ja nyt mä olin tuolla sillalla ja kattelin sen sillan, kun se on moni siellä kattelee ja pällistelee sen. Nyt mäkin kävin sen kuvaamassa, kun ei ole ketään, kun siellä saa rauhassa kattella ja kuvailla tässä. Niin. Ja semmoista, onko tuollakin jotain joulusta kuvattavaa vai tuolla, niin pitäisikö käydä katsomaan, mitä joulussa tonnekin on laitettu. Mä en ole täällä hirveästi kuvaillut ja liikkunut täällä, mutta semmoista. On siellä nyt jotain laitettu tonne ikkunaan, jotain. Joku tonne on laitettu tonne ikkunaan, joku juttu. Juttu tonne on laitettu tonne ikkunaan, mutta en mä tiedä, taidanko mä mennä kattoo. En mä taida mennä sitä nyt ilkaiseen. Sen näkee tästäkin sitten, mutta nalleja ja mitä siellä on, mutta joo, tässä on sitten tää vanha kirjaston kompleksi. En tiedä mitä tälle rakennukselle, lähteekö kävelemään sitten ja lähtee kävelemään tämä vanha kirjaston kulma tästä. Ja varmaan tääkin patsas tästäkin saa kyytiä sitä jonnekin Huitsin Nevaraan. Kai tääkin lähtee tästä jonnekin tämä patsas, kun tää on ollut tässä jonkun aikaa tää patsas tässä. Ja lähtee sitten varmaan jonnekin sitten ja
sellaista. Tämmönen, vähän tämmönen nopea lempäläkatsaus. Näin nopeasti, kun mä Bengalin tiikeri vein tosta. Ja vanha kirjaston kulma on siinä ja varmaan sekin siitä sitten poistuu. Niin käytiin vähän kuvaamassa pikkusen tota tunnelmia tossa nyt samalla, kun mä tästä äkkiä menin. Niin otin tän kännykän, kun mulla oli kamera latauksessa. Niin se ei voinut sillä, en voi sillä nyt kuvata, niin kuvattiin äkkiä kännykällä tämmönen pieni katsaus tästä ennen kuin mä kotiin meen tästä. Niin tämmönen näkymä oli sitten uudesta paikasta. Ja nyt mä kävelen tästä sitten kotiin päin, lämpimään suihkuun ja vähän kuuntelee musiikkia ja tekemään joulupaketteja, pakkaamaan samalla kun mä kuuntelen musiikkia ja juon kuumaa lämmintä kahvia samalla siinä ja pakkaan, laitan joulupaketteen joulupakettia samalla kun mä kuuntelen musiikkia. Mulla olisi siellä Aki Sirkesaloa ja mitä kaikkea siellä olisi. Naispaholainen, ai, siinä on kaikkia muitakin hyviä kappaleita. Siellä oli muitakin, mun mielestä siinä oli kaikkia muitakin hyviä kappaleita sitten sillä. Ja sitten oli muuta, sitten oli Apokalyptikaa ja Prodigya ja sitten oli vanha kunnon Offspring ja Prodigy. Kun mä muistan ne kappaleet ulkoakin melkein, kun mä kuulen ne kappaleet. Mulla on ne C-kasetilaulu, mutta onneksi mulla on nytten on CD. Ja sitten on pelit ja vehkeet, millä mä voin kuunnella sitten tuolla CD-soittimella kannettavalla tai sitten mä laitan sen suoraan DVD-soittimeen ja sen kautta vedän kuulokkeet korville ja annan musiikin viedä mennessään ja samalla fiilistelen siinä joulusta ja mulla on siinä joulu-CD-kin olisi sitten, jotain joulustakin olisi sitten sille tälle päivälle sitten. Ihan mukavasti se menee siinä, kun on suihkutettu lämpimästi ja käyty pesulla. Ja laitettu pyykit tulemaan, että pyykit tulee siellä samaan aikaan, kun mä touhuilen sinä kuuntelen musiikkia. Niin siinähän se ilta menee rattosasti sitten. Ja täällä on naakkoja taas liikenteessä. Noi on kauheasti, noi on kasalla noi naakat tossa. On noi naakat sitten tossa noin. Niin tämmönen lempäällä katsaus nopeasti tässä. Tai uusi paikka katsaus tässä nopeasti. Ja nyt mä painun kotiin tästä kylmästä ilmasta. Täällä oli ihan mukava kävellä. Oli paljon parempi ilma, mitä eilen oli. Ei tuu vettä. Vähän tuulee viileesti, mutta ei pahasti. Ihan 5/5. No, ilmalle mä voin sanoa, että tää ilma on semmonen 4/5. Muuten olisi ollut ihan 5/5, mutta kun olisi ollut lunta ja vähän enemmän pakkasta, tai semmoista lunta ainakin, ja vähän kireempi pakkainen, semmonen pieni, olisi ollut hyvä, niin sitten olisi ollut 5/5, mutta ulkoilmalle 4/5. Aika mukava ilma on ollut nyt kävellä tässä, ja kuvata teille tämmönen pieni ulkoilukatsaus täältä sitten, niin kun mä kotiin pääsen, niin mä katson tän sitten, että kun tämä luikahtaa sitten. Ajattelin laittaa tän koneelle tän videon ja luikauttaa sitten tämän YouTubeen tosta, kun mä vähän käsittelen tätä videoa ensiksi. Pitää vähän katsoa sitten, että en luikauta suoraan tästä kännykästä, mutta katsotaan sitten, video tulee kun tulee, niin ja tämmöstä, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.